testissä teinirassi 0-100. Tosin tää on vähän hankalaa, kun ei oo mitään kameratelinettä ja muuta, mutta kokeillaan nyt tälleen. Tässä on vähän liukasta kyllä. Todenmukaista kuvaa nyt saanut, kun oli niin perkeleen liukasta tuossa alussa, mutta kyllä tää yllättävän hyvin tämä kyllä tuleeksi, vaikka ajettu 457 000. Jonkun verran käryytetty peli, mutta mut hyvin tämä kyllä ihan kiihtyy. Jääpäs kokeilen tuosta toiselta rampilta, että jos siinä ei saatu sille liukasta olemaan, niin kokeillaanpas kohtapuoli, niin toinen otto. Kyllä tässä on kyllä yhtä liukasta on tässäkin, mutta jätämäs tälle ihan hiljaa eka tuo pitävämmälle osuudelle. Tässä on mitta moottoriteli just lähtee, niin tää nyt ei ole kyllä 0-100, mutta otetaan nyt vaikka 40-120, ja tässä on ylämäki vielä kakkosvaihteella 40, ja mä kelaan tähän ylämäkkeenkin vauhtiin. Joo, eiköhän tässä ole nyt siellä rupes bensapalokin jo palaamaan. Taittaa keitto kelvata tälle rassille. Jees. Eiköhän tässä nyt ole tämän päivän leikit leikitty.